Moikka moi! Tällä videolla mä haluaisin kertoa vähän siitä, että mitä hyötyä mulle henkilökohtaisesti on ollut NLP:stä. Mä ajattelen, että NLP on tavallaan tapa nähdä maailmaa, ja mulla ainakin se on jotenkin avartanut mun maailmaa. En mä ehkä aikuisiällä kauhean mustavalkoisesti ole ajatellut aikaisemminkaan, mutta jotenkin NLPn myötä niin mun ajatuksiin on tullut paljon enemmän semmoista väljyyttä. Ja mä oon jotenkin ymmärtänyt sen, että asioissa ei yleensä ole joko tai, vaan siinä on paljon muitakin vaihtoehtoja. Eli niin kuin vaihtoehdot on avartunut mulle. Samoin mä oon ehkä oppinut enemmän ymmärtämään ihmisiä ja sitä, että jotenkin se ajatus siitä, että kaikella toiminnalla on positiivinen tarkoitus. Että vaikka ihminen käyttäytyisi tosi typerästi mun mielestä, niin mä oon jotenkin oppinut näkemään sen käytöksen taakse, että siellä voi olla joku juttu, että miksi se käyttäytyy näin, että se haluaa jotain hyvää sillä omalla käytöksellään. Että niin kuin kaiken kaikkiaan laajentanut tosi paljon ymmärrystä erilaisiin ilmiöihin ja tilanteisiin nähden. No sitten ihan semmoisia yksittäisiä harjoituksia, mitä on tehnyt, mitkä on avannut maailmaa, niin niitä on kans ihan siis lukuisia. Musta tuntuu, että joka ikinen harjoitus, minkä mä oon tehnyt, on avannut jotain uutta. Mutta jos nyt mainitaan sitten muutamia harjoituksia, ihan ensimmäisellä NLP-kurssikerralla mä tein tällaisen mielikuvaharjoituksen liittyen yhteen ihmissuhteeseen. Mulla oli pitkään ollut sellainen tilanne, että mä jotenkin meillä tuli koko ajan ristiriitaa ja yhteentörmäyksiä ja musta tuntui hirveän kurjalta, kun mä olisin halunnut olla tämän ihmisen kanssa niin kuin läheinen ja että meillä olisi kivat ja hyvät välit, mutta jatkuvasti meillä oli jotain nokkapokkaa. Ja sitten yhden harjoituksen aikana mä tajusin, että mun täytyy vaan päästää irti, että ei sen toisen tarvitse muuttua, vaan että nyt mulla on joku tarve niin kuin pakottaa se toinen johonkin muottiin. Ja oikeastaan sen yhden lyhyen harkan jälkeen ja tämän oivalluksen jälkeen, niin kun mä aloin käyttäytyä eri tavalla, niin myöskin tämä toinen ihminen muuttui ja meidän suhde jotenkin korjaantui tosi paljon siitä. No sitten on esimerkiksi nämä aikajanaharkat, mitkä on ollut ihan älyttömän mielenkiintoisia. Mä elin ennen jotenkin tosi paljon tulevaisuudessa. Mä hirveästi suunnittelin ja kävin mielessäni keskusteluja, mitä ehkä joskus käyn jonkun kanssa, jos siihen sattuu tulemaan tilaisuus. Eli tavallaan mä hukkasin hirveästi aikaa semmoiseen, että mä olin pään sisässä koko ajan siellä tulevaisuudessa. Sitten mä tein tämmöisen yhden aikajanaharkan, jolla mä sain sitten jotenkin tätä nykyhetkeä laajennettua. Ja oikeastaan sen jälkeen mun on ollut paljon helpompi olla niin kuin tässä hetkessä. Mun ei tarvitse suunnitella hirveästi sit tulevaisuutta, kun eihän me voida tietää, mitä siellä tapahtuu. Totta kai suunnittelu on tärkeää jossain kohdassa, mutta jotenkin mulla se meni vähän sinne äärimmäisyyksiin, niin mä oon sen kautta saanut tasapainoa mun aikakäsitykseen. Ja mä huomasin, kun mä näitä rupesin miettimään, että mitä kaikkea on tapahtunut, niin oikeastaan tämän jälkeen niin mä en ole läheskään niin paljon myöhässä kuin ennen. Aikaisemmin mä olin aina vähän myöhässä, koska mä en ollut siinä tässä hetkessä, niin mä olin 5 minuuttia, 10 minuuttia sieltä täältä myöhässä. Niin nyt mä oon huomannut, että mä en oikeastaan ole, että mä olen aika tarkkaa silloin, kun hommat alkaa. Toki kaikenlaisia tapahtumia sattuu, mitkä aiheuttaa myöhästymistä, mutta se ei ole sellaista kroonista niin kuin se ehkä oli aikaisemmin. No mitä muita semmoisia muutoksia on tapahtunut, niin esimerkiksi suhtautuminen liikuntaan. Mulla on ollut oikeastaan koko aikuisiän vähän semmoinen ristiriitainen suhde, että mä oon sanonut itselleni, että mä en tykkää liikunnasta. Ja mä oon sitten funtsinut, että onko se ihan totta, että mistäänkö liikunnasta en tykkää. Ja mä oon tehnyt erilaisia NLP-harjoituksia. Mä oon oppinut ehkä suhtautumaan liikuntaan aika paljon eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja erilaisten harjoitusten myötä esimerkiksi salille meneminen on helpottunut ihan hirveästi. Aikaisemmin kävi tosi usein niin, että mulla oli salikamat mukana ja läksin töistä ja oli tarkoitus mennä salille, mutta sitten olinkin, että ja vilkku kääntyi kotiin päin.
Mutta nyt muutaman spesifin harjoituksen jälkeen, niin mä oon taas päässyt salille pitkästä aikaa. Mutta tällaisia muun muassa on ne vaikutukset, mitä on ollut mulle. Voi olla, että teen jatkovideon, jos tulee mieleen vielä uusia sellaisia, että tästä olisi pitänyt kertoa, mutta jos oot harjoittanut NLPtä, niin olisi kiva, jos kommentoisit, että minkälaisia muutoksia sulla on tapahtunut sun elämässä. Ja jos harkitset NLP-koulutukseen menemistä, niin suosittelen lämpimästi. Oikeasti se on ollut paras koulutus, mitä mulla on ikinä ollut. Se antaa niin paljon. Ja hei, jos tykkäsit tästä videosta, niin olisi tosi ihanaa, kun laittaisit peukkuu ylöspäin ja ottaisit seurantaa. Saa myös jakaa, jos tuntuu, että sun kavereissa olisi joku, jota kiinnostaisi tällaiset sisällöt. Ihanaa, kun oot siellä. Nähdään taas. Ihanaa päivää. Moikka moi!